Tänään me ollaan täällä Kentinelin Leppävaaran toimistolla. Ja meillä on meneillään tämmönen meille tosi tärkeä päivä, Q-Monthly-päivä. Eli tarkoittaa sitä, että meillä on kerran kuukaudessa päivä, jolloin me toivotaan, että mahdollisimman moni meidän konsulteista ja ihmisistä tulisi tänne toimistolle. Ja kuulumisten vaihtoa, tiedonjakoa, on erilaisia sessioita, missä ihmiset pääsee oppimaan toisten tekemisestä ja kertoo omasta tekemisestään. Ja mulla on oikeastaan se koko 10 vuotta, kun mä oon ollut täällä, niin ollut vain yksi sellainen pääajatus, mikä on ollut, että mä haluan, että kaikki ihmiset koko ajan kehittyy jotenkin. Sillä mä oon ollut aina kovin järjestämässä täällä kaikkea, että ihmiset pääsee kuulemaan ja näkemään, että mitä kaikkea on. Että se on, oppiminen on tärkein asia, jatkuva oppiminen siis, mitä ihminen voi tehdä kyllä. Mä oon nyt reilun kuukauden ollut täällä Kentinelillä ja no, mä tykkään Kentinelin kulttuurista kyllä kovasti, että täällä on ollut otettu tosissaan tosi lämpimästi mut vastaan ja sitten kun tykkään olla mukana kaikissa järjestelyissä, niin on otettu niihinkin mukaan, että on vähän niin kuin joku olisi vanha työntekijä täällä. Mulle yksi isoimpia vahvuuksia, mitä mä aina jaksan mainita, mä tykkään ihan hirveästi ja käytän, meillä on tosi mieletön koulutusbudjetti-idea täällä. Meillä on se tietynlainen koulutusbudjetti, mitä me saadaan itse käyttää ja valita, miten me kehitetään itseämme. Et kulttuuri on silleen, että me ollaan aika samalla viivalla kaikki ja pystytään, niin kuin, ei just se, että missä positiossa joku henkilö on, niin sillä tavalla, tai jotenkin me ollaan niin kuin kaikki sama-arvoisia ja tunnet olevasi yhtä arvokas kuin kaikki muutkin.